Jotkut sanovat, että elämä on lahja. Toisille se on oppitunti. Mulle se on ollut pitkään ennen kaikkea yhtä asiaa. Kärsimystä. Tää tarina ei ole säälin kerjäämistä. Tää on tarina siitä, miten ihminen voi hajota palasiksi ja yrittää koota itsensä uudelleen pala palalta. Mä oon protokolla-autisti ja nyt te saatte tietää vähän mun elämästä. Kaikki alkoi tavallaan ihan tyhjästä. Mun lapsuuteni oli ihan normaali, mutta kun lukio alkoi, niin palaset alkoivat loksahdella väärille paikoille. Vanhempani antoi mun asua käytännössä yksin meidän omakotitalossa. Se oli sellainen vapaus, joka kuulostaa monen teinin unelmalta, mutta se oli mulle oikeastaan ansa. Mä olin ollut koko yläasteen juomatta ja polttamatta, ja porukat aina palkitsi mut sillä, että mä sain mopon, joka oli derpi. Mä en muista se mikä derpi, mutta sellainen niin derpi, ja sit mä laitoin siihen Arrovin putken yhdessä vaiheessa kiinni, ja se oli tosi siisti. Se otti piikin, aloitti piikin, oliko se 6 vai 7 tonnista, että se oli kyllä niinku semikova mopo, ja myöhemmin mulla oli sitten 125cc manki, joka oli tosi mahtava, mutta puhutaan niistä ehkä joku toinen kerta. Mutta tosiaan, kun mä olin yksin siellä omakotitalossa, niin yksinäisyys ja rajattomat mahdollisuudet johtivat mut niinku alkoholiin. Että ensin mä join sitä viikonloppuisin niinku kavereiden kanssa bileissä ja tälleen, ja sitten mä aloin juomaan useammin. Lopulta mä tein kiljua ämpäreittäin, jotta sitä riittäisi joka päivälle. Lukion toisella luokalla mä join jo melkein päivittäin. Rytmi oli ihan selvä. Et aamulla mentiin kouluun. Sen jälkeen mä menin meidän kotisalille, ja siellä oli ihan kunnon penkki ja kaikki painet ja tälleen, että mä pidin itteeni niin sanotusti hyvässä kunnossa. Ja sitten sen jälkeen otettiin korkkia auki kiljupullosta ja juotiin itsensä käytännössä sammumiskuntoon. Ja aamulla herättiin ja asia vedettiin uudestaan. Se oli aika kauheata aikaa. Mutta kaverit kyllä pysty pitämään niiden juomisen täysin hanskassa, että se oli niille vain pilettämistä, että ne juotiin viikonloppuna päivä tai 2, ja se oli ihan mukavaa vain semmoista pilettämistä, ja ne pystyi sen jälkeen olla juomatta, ja ei ollut mitään ongelmaa, mutta mulla oli ongelma. Mulla on kyllä addiktiogeenit, tulee molemmilta vuodelta sukua, mutta en mä niitä voi syyttää. Se on minä, joka teen ne päätökset, ja mä oon kyllä tietoinen, että kaikki on aina ollut mun vika, vaikka niihin on ehkä syy. Mutta se oli mulle tarve juoda. Ja kun mä yritin puhua siitä, niin mä sain vastaukseksi sen klassisen, no älä sit vain juo. Ja se oli niin turhauttavaa, mutta eihän kukaan 15-vuotias voi ymmärtää, että mitä addiktio oikeasti on. Ja eihän sitä ymmärtänyt moni aikuinenkaan, että mä olin ihan yksin mun ongelman kanssa. Ja se pikkuhiljaa alkoi parantua, kun mä tapasin vuoden 2017 alussa yhden tytön, josta tuli mun tyttöystävä myöhemmin. Ja tää antoi mulle motivaatiota olla juomatta joka päivä, vaan me jotiin vain viikonloppuisin, biletettiin normaalia teinijuttuja, tällaisia. Ja se oli että elämä tuntui, että kaikki voi mennä nyt hyvin. Mulla on ihana tyttöystävä ja tällainen, mutta toki se oli teini-ajan suhde ja tälleen, mutta kuitenkin tuntui hyvältä. Ja mun se masennus ja sitten asia, mitä mä turrotin alkoholilla, oli loppu, ja mä kirjoitin lukion kakkosluokalla
tein psykologiaa ja terveystiedon ja sain molemmista niin kuin een, että se oli niin kuin ihan hyvää aikaa itselleni, mutta sitten se loppui hyvin traagisesti, että noin muutama, sanotaanko 2-3 viikkoa siitä, kun me oltiin virallisesti niin kuin yhdessä sen tytön kanssa, niin PAM! Mä jäin junaalle. Mulla oli skootteri, jota mä olin just edellispäivän sen ostanut. Ja siinä päivänä, kun mä jäin junaalle, niin mulla olisi ollut Ruotsin koe. Mä en mennyt Ruotsin kokeeseen, koska mä tiesin, että mä saan siitä 4. Että mä menen mieluummin suoraan vaan uusimaan sen. Ja mä korjasin sitä skootteria, sain sen kuntoon ja oli 26.4.2017 oli se päivä. Ja oli hirveä lumisade, joten mä menin niin kuin linttaa vetämään sillä skootterilla ja niin kuin testasin, piti ajaa semmoinen pieni rinki, että mä niin kuin näkee, että se toimii niin kuin pitää. Ja sitten siinä oli semmoinen junaradan-ylitys, siinä ei ollut stop-merkkiä, nykyään siinä on stop-merkki, mä sain siihen tehtyä stop-merkin, mutta ei ole stop-merkkiä, mutta se oli tosi huonossa kunnossa se, niin kuin, kun sä meet raiteen yli. Ja skootterissa tosiaan katteet niin vittu melkein irtoa ja siellä ajaa lujaa, joten mä hidastin tosi paljon ja se junakuski ei soittanut kelloa ja mä en huomannut sitä junaa, koska oli hirveä lumisade ja pamahti. Ja sitten mulla niin kuin, muisti katkee noin niin kuin, kuukaudeksi, että mut vietiin helikopterilla Tampereelle ja mä siitä sitten selvisin siitä kolarista, mutta oli 5 murtunutta kylkiluuta, täysin tuhoutunut lantio, aivotärähdys, hajonnut perna, lista oli pitkä, niin kuin mitä tapahtui, että mulla niin kuin toisen asteen aivovamma ja niin kuin tällaista. Ja Tampereella tehtiin hätäleikkaus ja lantio kasattiin niin kuin kasaan ulkoisella metallitelineellä, mutta se oli niin kuin alku semmoinen, että se oli hätäleikkaus ja niillä oli niin kuin sitten viikkoaikaa miettiä kunnon leikkausta. Mutta seuraava leikkaus, joka piti korjata kaikki, niin se epäonnistui ihan täysin. No ei ihan täysin, mutta epäonnistui tosi lujaa. Mutta kukaan ei tajunnut, että se oli epäonnistunut. Mä en pystynyt kävelemään, mun vasen jalka ei toiminut ja kävelystä ei tosiaan tullut yhtään mitään. Vasta Seinäjoella huomattiin, ettei kaikki ollut kunnossa. Kuvat lähetettiin sitten Töölön sairaalaan Helsinkiin ja siellä löytyi mun pelastaja. Töölön ortopedia ylilääkäri. Sehän oli ainoa, joka suostui leikkaamaan mut uudestaan. Se näki ne kuvat ja oli sillä lailla, että poika tulee tänne ja se leikataan. Ja se oli sitten, että seuraavana päivänä ambulanssissa mentiin tonne Helsinkiin ja se oli niin kuin tosi nopeasti tapahtui tämä asia, kun se ylilääkäri tosiaan näki, että se oli hirveitä virheitä tehty siinä leikkauksessa, niin se halusi korjata sen. Ja se ambulanssimatka oli ihan mukava, koska siis ambulanssissa on aina niin kuin 2 tyyppiä, että se joka ajaa, sitten toinen on sun kanssa siellä niin kuin, takaosassa, missä niin kuin makaat sängyllä, niin se antoi mulle, kun sille annettiin niin kuin, että 3 noita 5 mg-oksynormia, että jos mulle tulee kipua, niin voi antaa. Niin se antoi mulle ne kaikki kerralla ja sanoi, että, niin kuin, että menee matka nopeammin sillä tavalla ja niinhän se menikin. Mutta se oli sitten tosiaan, kun pääsin sinne Töölöön, niin siellä se leikkaus onnistui ja tosiaan se lääkäri pelasti mun elämän, koska ilman häntä mä en kävelisi kunnolla tänään ja se polku olisi 100% varmuudella johtanut itsemurhaan. Et leikkaus onnistui, mutta kärsimysnäytelmäni sai uuden näytöksen. Kivut olivat helvetilliset, niin kuin ihan oikeasti. Mulla oli valtava kipulääkitys, yli 200 milligrammaa oksykodinia päivässä. Kun mut siirrettiin takaisin Seinäjoelle, kaikki muuttui. Pyysin kipulääkettä ja mä sain 5 mg oksynormin.
tieto leikkauksesta ja lääkityksestä ei ollut kulkenut jotenkaan niin kuin Seinäjoelle asti. Hoitajat luuli, että mä niin kuin haen vain hyvää oloa ja jättivät huomioimatta mut niin kuin ihan täysin. Ne jopa irrotti sen napin, jolla mä saan niin kuin yhteyden hoitajaan, että mä, niin kuin sen hätänapin, että mä tarvin hoitajaa. Koska mä painoin sitä niin paljon, koska mä olin aivan sekaisin, koska se oli ensimmäinen kerta, kun mä oon opioidivierotusoireissa ja ihan kauheissa kivuissa. Se oli ihan helvettiä ja niin kuin ensimmäiset tosiaan vierotusoireet siinä. Ja lopulta niin kuin jonkun 12 tunnin kärsimyksen jälkeen mä niin kuin tajusin, että mä soitan 112 ja sitten sieltä mä niin kuin kerroin tilanteen, että mikä homma ja missä mä oon. Ja sieltä sitten tuli lääkäri. Hoitajat ei ikinä kertonut lääkärille, niin kun ne ei uskonut mua. Niin nyt sit siellä tuli lääkäri ja se tuli ja antoi mulle niin kuin suonensisäisesti rauhoittavan ja tosiaan sen oksinormiannoksen. Ja tosiaan sit se korjattiin se mun lääkelista ja hoitajat ei varmaan saanut mitään niin kuin, niitä ei niinku syytetty mistään, vaikka käytännössä mun mielestä kidutti mua. Se oli niinku ihan kauheata, mutta opin mä selviytymään siitä sitten kuitenkin, vaikka alkoi vähän vihata noita hoitajia. Sitten kun mut siirrettiin tonne kuntoutusosastolle, niin kun ne oli tosi vaikea saada niin kipulääkettä, niin opioidia, vaikka se oli mun lääkelistalla, niin ne oli koko ajan sillä, että tähän jää koukkuun, älä ota sitä. Niin ne demonisoi sitä niin paljon, että mä joudun tekemään sillä lailla, että mä pyysin sitä aina, kun mä vaan oli mahdollista, vaikka ei olisi kipua. Sitten piiltin ne, ja sitten kun mulla oli kunnon kipu, niin pystyin ottaa isomman annoksen. Ja tää niinku aloitti sen, että niinku, se oli, niinku, että mä en noita reseptisääntöjä kunnioita, koska tosiaan ne hoitajat oli sellaisia, että mä tiedän, että ne tarkoitti hyvää, mutta ne vei mut pahalle polulle. Ja sitten kun mä olin kotona ja otin niinku kipuun vähän enemmän oksynormia, kun mä sain apteekista haettua niinku oksynormia ja niinku mulla oli paketti, että mä sain itse päättää, niin sit mä ekaa kertaa ikinä tunsin sen täydellisen euforian. Se tunne oli niinku ihan täydellinen. Makasin ihanassa pehmeässä pilvessä. Se oli niinku unelma. Niinku sellainen tilanne, mitä haluaisi aina olla. Ja sen takia se ei jää koukkuun. Ja se oli niin ihanaa. Ja se oikeastaan se antoi mulle voimaa, että mä niinku jaksoin elää, koska mä olin tosi masentunut silloin. Ja niinku itsemurha oli mielessä tosi usein. Ja jouduin kerran niinku, tonne ensiapuun, koska tein niin sanotusti itsemurhayrityksen, vaikka ei se nyt ollut mä kännissä, vaan vedin kaikki mun kapapenttiinit, mitä mulla oli, koska mä ajattelin, että jos niillä kuolisi, mutta eihän siinä ollut mitään vaaraa edes, mutta mut vietiin tonne Seinäjoelle silti niinku, ensiapuun. Ja tosiaan mä vähän niinku olin tosi masentunut, mutta sen tässä ne opiaatit, ne toi niinku mulle toivoa. Et siinä on vähän kaksipiippunen juttu, että kauheitahan juttuja ne on, mutta ne kuitenkin antoi mulle voimaa niinku jatkaa. Et mä sit pikkuhiljaa niinku käytin liian paljon niitä niinku mun lääkkeitä, joten ne loppu ennen kuin mä sain haettua uusia. Ja tätä ennen mä olin kyllä niinku tilannut Silkkitieltä pilveä, niinku ihan budia, ei siinä mitään. Mutta kun mä tiesin sen Silkkitien, niin sitten menin sinne ja katsoin, että tämähän on oksynormia. Ja tilasin niitä oksynormia Silkkitieltä, että mä voin käyttää vähän enemmän ja enemmän. Ja sitten lopulta mä näin, siellä oli yksi niinku, alkoi myymään herskaa. Sitten mä olin sillä lailla, että tämähän on halpaa ja niinku, mä oon aina halunnut kokeilla. Ja
tilasin sitä ja olihan se ihanaa, se oli tosi ihanaa ja niinku, pikkuhiljaa mä aloin vaipua täysin addiktioon, että siihen suuntaan mun elämä oli menossa, että se oli tietysti mulle ehkä, kun mä olin töissä, se oli niin kuin noin vuosi siitä kolarista, niin mä en ollut vielä täysin addikti niin kuin sillä fyysisesti, mutta mulla oli kipuja tietysti koko ajan. Ja mä olin tilannut ekaa kertaa Puprea, niin kuin Subutexia. Ja se oli niin kuin mulle ihan täydellinen lääke, koska se kesti niin pitkään, että mä pystyin ottaa aamulla ennen kuin menin töihin niin kuin sellaisen pienen annoksen, koska mulla ei tosiaan ollut vielä toleranssia, niin pienen annoksen, että ei ollut kipuja töissä ja pystyin tehdä niin kuin fyysistä työtä kyllä ihan hyvin. Ja sitten kotona otin vähän enemmän sitä ja niin sitten mä olin niin kuin ihan euforioissa, katoin TV:stä jotain Netflix, jotain vitun sarjaa, mä en edes muista ja olin niin kuin valveunissa ja kaikissa, niin kuin, se oli ihanaa aikaa. Ja se sitten oikeastansa kaikki tää johti siihen, missä mä oon nyt. Tänään mä oon korvaushoidossa. Mä yritän rakentaa itseäni ja elämääni uudelleen. Se on hidasta ja vaikeaa, mutta ensimmäistä kertaa pitkään aikaa mulla on syitä yrittää. Mulla on tyttöystävä, joka on kyllä mua 12 vuotta vanhempi, että ehkä ne äitiongelmat jotenkin vähän siihen liittyy, vaikka ei mun mielestä. Mutta niin, Freud voisi olla eri mieltä, mutta joo, sillä on myös lapsi ja sitten niinku hän ja hänen lapsi on tuonut mun elämääni niinku tarkoituksen. Mulla on niin kovaa rakkautta, josta niinku välittää. Mulla on myös työ, se on semmoinen etätyö, mitä mä pystyn tehdä kotoa ja se tuo mun päivään rytmiä ja normaaliuden tunnetta. Et kärsimys on edelleen osa mun tarinaa ja osa mun elämää, mutta se ei enää määritä mun tulevaisuutta. Mä yritän katsoa eteenpäin positiivisesti, rakentaa kestävää vanhan raunioille, ja se, jos jokin, on taistelun arvoista. Mut muistakaa kaikki, että luovuttaminen on sun oma päätös, että mä oon kuullut sanottavan, että itsemurha on niin kuin tosi itsekäs teko, mutta sä päätät omasta elämästä ja jos sä et kestä sitä, niin mä ymmärrän kyllä sen, että sä otat itseltäsi hengen pois, mutta mä oon ehkä yrittänyt muutaman kerran, 3-4 kertaa, mutta mä voin sanoa, että niinku, aina mä oon siitä selvinnyt, mutta mulle ei ikinä tullut, kun mä oon niinku vaikka tuossa vedin hirveän määrän herskaa suoneen, mutta kun mä oon täällä Buvidal niinku injektiolla, niin se blokkaa niin paljon, että se ei riittänyt tappamaan mua, niin mä kuitenkin niinku, siinä kun mä makasin tosi hyvissä oloissa tietysti, oksensin tosin sängylle ja niin tälleen, mutta ei mulla niin ollut mielessä, ei tullut semmoista hätää, että voi ei mä kuolen, vaan mä olin niin sellainen, että rauha on tulossa. Mutta sitten mä tosiaan vaan makailin sen jonkun 12 tuntia ja sitten olin elossa ja nyt mä oon tosiaan sitä mieltä, että mä haluan yrittää taas rakentaa tätä mun elämää ja näitä tämmöisiä niin kuin retkahduksia tapahtuu silloin tällöin ja se on ihan ok. Ja kuten mun äänestä varmasti kuulee, niin mä oon nyt humalassa, kun mä tämän videon teen, mutta se on ihan tarkoituksella, koska se niin kuin, tosiaan tuo tähän vähän enemmän tai niin kuin todellisuutta tähän mun tarinaan. Ja se oli mun tarina. Ja vielä yksi asia vain, että tästä mun
Protokolla Autisti-kanavasta. Niin tänne tulee, seuraava video tulee olemaan Linux-distroista, ja sit mä ehkä varmaan laajennan ehkä geopolitiikkaan tai johonkin tällaiseen. Mä en ole ihan varma. Tai sit mä keskityn enemmän Linuxiin, että mä voin vaikka näyttää Kali Linuxilla jotain niin kuin hakkerointia tai jotain tämmöistä niin kuin pientä kivaa. Kaikki on niin kuin avointa mulle ja tälle kanavalle, että tietysti voi kommentoida mitä haluaisin nähdä, jos on jotain niin kuin, mitä mieli tekisi. Ja anteeksi, että tämä oli vähän tällainen niin kuin video, missä mä niin kuin puhuin vähän niin kuin tolleen rämbläsin, mutta tämä oli tärkeä asia mulle saada ulos ja kertoa teille, että te vähän ymmärrätte mun elämää. Ja kiitos kaikille katsojille. Tämä oli Protokolla Autisti ja nyt mä kirjaudun ulos.